No niin, ei muuta kuin oikein siunattua sunnuntai-ilta. Olkoon tämä meille kaikille. Ja mulla on tänään ajatus, että kun tästä alkaa tämä adventin aika, niin aloitetaan myöskin uusi tämmöinen opetussarja, joka on nimeltään adventti. Ja tämän adventin aikana mä haluaisin keskittää meidän ajatuksia siihen, että me voidaan oppia tuntemaan Kristusta, meidän Messiasta, syvemmin. Mutta ennen kuin mennään tuohon sanan paikkaan, niin mulla olisi semmoinen pieni tietokilpailu. Ja mä tarvitsin siihen kaksi osallistujaa. Ja tässä on ihan helppoja, nämä on kysymyksiä, jotka liittyy adventtiin ja jouluun, niin nämä ei ole ollenkaan vaikeita. No Kirsi on siinä etupenkissä heti sen näköinen, että nyt on niin kuin valmiit vastaukset jo mielessä ja tietää. Niin tuutko Kirsi? Ja mä haastan sitten, että saadaan Kirsille semmoinen sopiva kilpakumppani, niin tuolla Tomi takana. Ai niin, että kotona on ihan tarpeeksi. Joo. Aivan. No sitten, kenes me otettaisiin? Susanna sä. Oh, joo, otetaan Susanna. Joo. Mulla on opiskeltu niin monta vuotta yhdessä. No niin, eli yhteiset opiskelukumppanit, eli on varmaan ollut jo vähän sitä asetelmaa, että kumpi pärjää kokeissa paremmin. Niin, ja ennakkoasetelma on, mutta sanotaan näin, että tämä tietokilpailu on yllätyksellinen. Mun täytyy kääntää vähän tätä näin. Tulkaa ihan vähän tänne päin, niin tämän nimittäin pääsette nettiin. Teistä tulee kuuluisia. Joo, ei paineita. Tuohon mikrofoniin, jos aina sitten vastaa, niin tämä on yllätyksellinen kilpailu, nimittäin tässä häviäjä saa palkinnon. Mulla on täällä yllätyspalkinto, jota ei vielä palkita, mutta tämän palkinnon saa sitten se, joka häviää, ja häviää niin, että jos vastaa väärin tähän kysymykseen. Onko asia selvä? Joo, ensimmäinen kysymys, ja aloitetaan vaikka Kirsistä. Mikä on yleisin adventtiperinne Suomessa? Olisiko se toi Hoosia? Hoosianna, kyllä, aivan oikein. Kirkoissa lauletaan Hoosiannaa. Ja otetaan sitten sinulle seuraava kysymys. Tämä on vähän vaikeampi, mutta niin tässä täytyy olla niin kuin vähän tietoa sieltä täältä, mutta ketkä perinteisesti myyvät adventtikalentereita? No siis joo, partiolaiset myy, mutta... Sanoitko partiolaiset? Sanoin. Se on ihan oikein. Sanoin. Hyvä. Vielä ei ole kumpikaan hävinnyt. Sitten Kirsille tulee seuraava kysymys. Missä evankeliumissa on niin sanottu perinteinen jouluevankeliumi? Luukas on ihan oikea vastaus. Ja sitten seuraava kysymys on, että montako adventtisunnuntaita on ennen joulua? No neljä. Neljä on ihan oikein. Tämä menee tosi hyvin. Kumpikaan ei ole vielä hävinnyt. No nyt tulee ehkä, en tiedä onko tämä vaikea, tämä joillekin voi olla. Minä joudun ihan ottamaan selvää tästä, kun en ole ennen tullut miettineeksi, että mitä adventti tarkoittaa. Eli se tulee latinan sanoista adventus domini ja suomeksi adventti. Mitä tuo sana tarkoittaa? Odottamista. Väärä vastaus. Eli nyt me saatiin niin sanotusti yllätyksellisesti voittaja väärällä vastauksella. Ja yllätyspalkinto on täällä. Se on kananmuna. Kuka yllätty tästä? Joo. Ja nyt jos Kirsi tuut vähän vielä lähemmäs tässä, nimittäin tähän yllätykseen kuuluu se,
että sinä saat nyt kananmunan tänne pään päälle. Aivan. Se oli vielä isompi yllätys, sieltä ei tullutkaan mitään sisältä. Kiitos, olitte upeita, tämä oli tässä todella yllätyksiä täynnä oleva kilpailu. Ja miksi mä otin tämmöisen kilpailun tähän? Niin se ohjatkoon meitä siihen ajatukseen, että kun adventti on odotuksen aikaa, ja kun me odotetaan erilaisia asioita, niin joskus ne asiat, mitä sitten kun ne tuleekin kohti, mikä se lopputulema on, niin se voikin yllättää meitä. Onko teillä käynyt koskaan elämässä niin? Te odotatte jotain, teillä on joku semmoinen vaikka haave, ja sitten kun se haave toteutuu, niin jotakin erilaista tapahtuu. Mulle on ainakin käynyt tälleen. Mä pienenä poikana esimerkiksi mä sain semmoisen idean, siihen aikaan Ritari S oli älyttömän kova juttu. Kuka muistaa Ritari S:n? Niin mä muistan, miten paljon mä halusin saada ison kittiauton. Se oli semmoinen muovinen iso lelu, ja se oli mun haave ja toive. Mun naapurin pojalla oli semmoinen. Ja mä ajattelin, että tuo on se joululahja, minkä mä haluan. Ja mä odotin joulua ihan hirveästi ja sitä, että tuo toive täyttyisi. Ja mä vähän niin kuin ajattelin, että kun äiti ja isä oli kysynyt, että mitä sä haluaisit saada joululahjaksi, niin mulla oli odotus, että kun mä toivon sitä, niin sit se toive täyttyy. Ja mä saan sitten kitin. Ja jouluaatto saapui. Ja mä olin koko päivän kuulemma semmoinen, että mä en kuitenkaan saa sitä isoa kittiä, mä en kuitenkaan saa. Ja koko päivä meni tämmöisellä ajatuksella mulla. Mutta sitten koitti se ilta. Ja mä näin, sieltä tuli niin kuin paketti. Ja aina kun mä näin paketin, niin se ei näyttänyt siltä, että siellä olisi iso kitti sisällä. Ja sitten tuli semmoinen pieni paketti. Mä ajattelin, että no nyt meni kyllä pieleen tämä mun odotus. Mutta mä avasin sen pienen paketin ja siellä sisällä oli pieni kitti. Pieni kit-auto ja semmoinen rekka, johon sen sai ajettua sisään. Ja ette arvaa, miten innokas mä olin, kun mä pääsin leikkimään sille ja Ritariassa ajoi sille ja sit se välillä hyppäsi se auto ja lenti. Mutta se, mitä mä olin odottanut, oli jotain erilaista kuin mitä sitten todellisuudessa mä sain. Ja mä uskaltaisin väittää näin, että tähän adventtiin ja Kristuksen odottamiseen saattaa myöskin liittyä sitä, että meillä on tietynlaisia odotuksia. Ja oot ehkä kuullut, kun on puhuttu juurikin tästä adventin aikaan, tästä saarnattu useita saarnoja siitä, että kun Jeesus ratsastaa aasilla sinne Jerusalemiin, niin hän onkin se nöyrä kuningas, joka tulee sillä aasin tammalla, eikä semmoisella hienolla hevosella. Eli me ollaan monta kertaa kuultu se saarna, missä kerrotaan, että israelilaiset odottivat semmoista kuningasta, mahtavaa kuningasta, ja tuo hän, Jeesuksen saapuminen sinne ei ollutkaan niitä, mitä he odotti. Oletteko kuullut tämmöisen joskus saarnassa? Nostakaa käsi ylös, jos olette kuullut. Nyt ollaan niin kuin koulussa, että pitää viitata. Joo. Mutta me monesti aina kerrotaan tämä tarina niin, että ne on ne israelilaiset, jotka odotti erilaista Messiasta. Mutta kuinka monta kertaa me uskalletaan kysyä itseltämme, että minkälaista Messiasta minä itse odotan? Mikä on se Jeesus, minkälainen kuva hänestä on piirtynyt minulle? Mitä se joulu ja mitä siitä seuraavat tapahtumat, mitä ne kaikki pitää sisällään? Meillä on tietynlainen odotus. Ja meillä on esimerkiksi odotus perinteisesti adventissa se, että me
muistellaan sitä ikään kuin aikaa ennen Kristusta, jolloin Israelin kansa odotti Messiasta. Me keskitytään niihin profetioihin, jotka ovat toteutunut Kristuksessa, eikö näin? Ja sitten meillä on ajatus siitä joulusta. Me odotetaan myös tuota joulujuhlaa, että me uudelleen, niin kuin tässä rukoiltiinkin sitä, että Jeesus lapsi saa uudelleen syntyä meidän sisimpään. Meillä on odotus joulusta, mutta sitten me tiedetään, että se joulu, ensimmäinen joulu oli jo, ja se johti siihen Jeesuksen tiehen sinne ristille ja pääsiäisen tapahtumiin. Ja se on se huipentuma, mitä kohti mennään. Mutta meidän odotus ei lopu siihen, vaan me odotamme vielä sitä, että Jeesus Kristus tulee takaisin. Eikö niin? Mutta mennään tuohon asiaan, että mitä ne profeetat sano Jeesuksesta Kristuksesta. Onko hän todella semmoinen, mikä on piirtynyt meidän mielimme se kuva Kristuksesta? Vai mitä ne profeetat todella sanoo? Eikö ole tuttu ajatus se, että oli profeetioita Jeesuksesta, jotka täyttyvät silloin Jeesuksen elämän aikana? Eikö näin? Kaikki tietää sen. Kuka ei tiedä, niin käsi ylös. Ei noussut yhtään kättä. Kaikki tietää tämän asian. No sitten on vaikeampi kysymys, mitä niissä profeetioissa kerrotaan Jeesuksesta? Mä rupesin miettimään tätä, että mä oon kuullut niin monta kertaa sen asian, että joo, Jeesuksesta on niitä profetioita, siellä kerrotaan yksityiskohtia, joo, ratsastaa aasilla, no se täytty, hän syntyi Betlehemiin, se täytty, Daavidin kaupungissa, hän on Daavidin poika, sitä sukujuurta, mutta nämä on kaikki tämmöisiä informaation pätkiä, jotka ei juurikaan kerro meille siitä, minkälainen Jeesus on. Ne vaan kertoo, että missä hän syntyy. No, vähän kertoo siitä, että kun tiedetään, että mitä sukupuuta on, niin hän ei todennäköisesti näyttänyt yhtään siltä, kun me näytetään, vaan enemmän semmoinen Välimeren ihmisen näköinen hän varmasti oli. Ja jos olette Israelissa käynyt tai nähnyt jotakin juttuja sieltä, niin todennäköisesti ihan erinäköinen kuin me ollaan. Ja myöskin ihan erinäköinen kuin mitä monta kertaa maalauksessa on se semmoinen kiiltokuva Jeesus, vaalea mies, jolla on pitkät kiharat hiukset. Niin nämä on niitä taiteilijoiden näkemyksiä, mutta nekin olisi vaan faktoja, jos me tiedettäisiin miltä Jeesus näyttää, niin se olisi vaan sitten, no Jeesus näyttää siltä, että sillä on parta. Mutta muuttaako se meidän ajatusta hänestään? Sen takia meidän on tärkeä kysyä sitä, että minkälainen, mitä Jeesus tuli tekemään ja miten hän teki sen? Ja meillä uskovilla on pikkusen semmoinen niin kuin kaasujalka herkkänä tässä, kun mennään siihen, että mitä Jeesus teki, kuoli ristillä. Ensin syntyi sieltä sikisineitsyt Marjasta ja sitten hän meni ristille ja kuoli siellä ja nousi ylös ja aamen. Nousi taivaaseen ja istui isän oikealla puolella. Uskon tunnutus tekee juuri tämmöisen äkkiä, vaan kaahataan se Jeesuksen elämä läpi. Mutta siitä välistä jää iso kysymys, minkälainen kuningas Jeesus on. Oletteko miettinyt sitä? Me lauletaan, Jeesus on Herra ja Jeesus on kuningas. Hän on kuninkaiden kuningas, me rukoillaan monesti tällaisia asioita ja käytetään tämmöisiä fraaseja, mutta mitä se todella tarkoittaa, minkälainen kuningas hän oli? Katsotaan kahta eri profetiaa, jonka kautta meille aukeaa. Ensimmäisen kautta aukeaa hieman sitä, että mitä Jeesus tekee, mitä hän tuli tekemään. Ja mä valitsin nämä kaksi profeetiaa sillä kriteerillä, että nämä profeetiat on semmoiset, jotka Jeesus itse osoitti täyttyneeksi. Eli Uudessa testamentissa on kohta, jossa Jeesus sanoo, että okei, tämä profeetia on nyt käy toteen. Tai että minä toimin tällä lailla, jotta tämä profeetia käy toteen. Ja ensimmäinen näistä on Jesajan
sieltä profeetta Jesajan kirjasta luvusta 61, jakeet 1-3. Herran henki on minun ylläni, sillä hän on voidellut minut. Hän on lähettänyt minut ilmoittamaan köyhille hyvän sanoman, parantamaan ne, joiden mieli on murtunut, julistamaan vangitulle vapautusta, kahlituille kahleitten kirpoamista, julistamaan Herran riemuvuotta, päivää, jona Jumalamme antaa palkan. Hän on lähettänyt minut lohduttamaan kaikkia murheellisia, antamaan Sionin sureville kyyntelten sijaan ilon öljyä, hiuksille tuhkan sijaan juhlapäähineen, murheisen hengen sijaan ylistyksen viitan. Heitä kutsutaan vanhurskauden tammiksi, Herran tarhaksi, jonka hän itse on istuttanut osoittaakseen kirkkautensa. Ja Luukkaan evankeliumissa, sen neljännessä luvussa, on se kohta, jossa Jeesus puhuu tästä. Ja hän saapui Nasaretiin, jossa hänet oli kasvatettu, ja meni tapansa mukaan sapatin päivänä synagogaan, nousi lukemaan. Niin hänelle annettiin profeetta Esarian kirja, ja hän avasi kirjan, löysi hän sen paikan, jossa oli kirjoitettuna, Herran henki on minun päälläni, sillä hän on voidellut minut julistamaan evankeliumia köyhille. Hän on lähettänyt minut saarnaamaan vangituille vapautusta, sokeille näön saamista, päästämään sorretut vapauteen ja saarnaamaan Herranne otollista vuotta. Ja käärittyään kirjan kokoon hän antoi sen palvelijalle ja istui, ja kaikki synagogassa olevien silmät olivat häneen kiinnitetyt. Niin hän rupesi puhumaan heille, tänä päivänä tämä kirjoitus on käynyt toteen teidän korvienne kuullen. Huomaatteko, mitä Jeesus sanoi? Mitä hän oli tullut tekemään? Sanoiko Jeesus ensimmäiseksi, että minä tulin kuolemaan ristillä syntisten vuoksi? Ei sanonut. Ja tässä kohtaa tulee se Jeesuksen ohjelmajulistus. Minkälainen kuningas ja Messias hän on? Hän ei vain tullut kantamaan maailman syntiä, vaan hän on kuningas, joka vallitsee näillä pelisäännöillä myös tänään. Ja hän, kun astui tähän maailmaan, joulusta puhutaan, että se on se hetki, jolloin tapahtui inkarnaatio. Sana tuli lihaksi. Jeesus Kristus tuli tänne ja kulki meidän keskellä, niin mitä hän tuli tekemään, minkälaisen kuninkuuden ja minkälaisen valtakunnan hän aloitti. Semmoisen, jossa julistetaan evankeliumi köyhille. Evankeliumi köyhille. Tämä ei tarkoita sitä, että jos olet hyvätulonen, niin et kuulu joukkoon, vaan se, että mikä on se Jeesuksen, Kristuksen valtakunnan ensimmäinen prioriteetti. Se emme ole me, jotka olemme hyvävaraisia, vaan hänen prioriteettinsa on ne, jotka apua tarvitsevat. Ja tämän takia meillä kristityillä on esimerkiksi motivaatio ja oikeastaan semmoinen velvollisuus osoittaa rakkautta niitä kohtaan, joilla ei ole. Jeesus sanoo myös, että hän tuli vangituille saarnaamaan vapautusta. Ja mitä tuo vangittuna oleminen tarkoittaa?
meillä tulee vähän semmoinen tarve laittaa sinne semmoinen, että on semmoinen synnin vanki tai on vähän hengellisesti lukossa. Niin tämmöisiä merkityksiä me laitetaan, koska ne on, me ei jouduta miettimään sitä, kun ei harva meistä on vankilassa. Mutta mä tutkin, että erityisesti mitä tuohon aikaan, kun Jesaja profetoi, mitä tarkoitti se, että on vangittu. Ja minulle selvisi se, että Israelin keskellä ei ollut vankiloita. Eli se vangittuna oleminen ei tarkoittanut sitä, mikä meille tulee ensimmäiseksi siitä mieleen. Mutta siellä puhuttiin esimerkiksi velkavankeudesta. Ja ihminen velkojen suorittamatta jättämättä takia niin saattoi joutua vangituksi. Tai toinen vaihtoehto oli sotatila, jossa sitten otettiin vankeja. Eikö anna erilaisen näkökulman tämäkin siihen, minkälaista asiasta meitä tullaan vapauttamaan? Meillä oli etuoikeus kulkea erään kambodsalaisen rinnalla, joka oli meille läheinen ihminen. Ja hän tuli meidän tykö ja kertoi siitä, että hän on joutunut velkavankeuteen. Hän joutui maksamaan semmoisia velkoja, jossa oli kuukausikorko, ei vuosikorko, vaan kuukausikorko. Ja se oli, jos ajattelette, että se, miten se toimi, niin se toimi niin, että jos sinulla on noin 100 lainaa, niin sä maksat takaisin ensin sen koron ja sitten vasta rupeat lyhentämään sitä lainaa. Ja se tapahtui joka kuukausi, se koron periminen, ja se oli kertynyt niin suureksi, että ei ollut enää mahdollisuutta auttaa. Hän ei itse pystynyt sitä lyhentämään tippaakaan. Ja hän meitä lähestyi ja kysyi, että voisitteko te auttaa. Ja me tiedettiin, että ei meilläkään semmoisia varoja ole. Mutta me sanottiin, että sitä me voidaan tehdä, mitä me pystytään, eli me rukoillaan. Mutta tiedättekö, Jeesus vastasi noihin rukouksiin. Tuli ihmiset, jotka sanoivat, että maksetaan se velka pois nyt niin, että sinä et enää joudu siitä maksamaan niitä korkoja. Ja ilman korkoa maksat meille takaisin sen. Ja näin hän vapautui tämmöisestä korosta. Sitten vielä ihme jatkui niin, että tuo ihminen oli vielä velkaa sitten ja makseli näitä lyhennyksiä, mutta tuo perhe joutui lähtemään Kambodsasta, niin he lähtiessään sanoivat, sun ei tarvi enää siitä huolehtia, se on anteeksi annettu. Jeesus Kristus on tullut saarnaamaan vangituille vapautusta, sokeille näkönsä saamista. Jeesus käytti aikaa ja paransi ihmisiä. Näki heidän fyysiset tarpeensa ja täytti niitä. Olemmeko me aina julistamassa sielun pelastusta? Vai näemmekö me ihmisen kokonaisena? Jeesus Kristus näkee. Päästämään sorretut vapauteen. Jos jotain voit tänään tehdä, niin rukoile Ukrainan puolesta. Siellä on sorrettuja ihmisiä, heidän maalleen on tunkeuduttu. Ja rukoillaan sitä, että sielläkin saataisiin olla saarnaamassa Herran otollista vuotta. Eli sitä vuotta, jolloin velat annetaan anteeksi ja maa ikään kuin pääsee lepäämään. Siitä puhutaan Vanhassa testamentissa. Tämä oli Jeesuksen Kristuksen, mitä hän on tullut tekemään, ei vain kantamaan meidän syntejämme, vaan vaikuttamaan ja aloittamaan sen Jumalan valtakunnan. Ja ensimmäisen kerran, kun Jeesus lähetti opetuslapsensa, niin mitä hän käski? Ennen jo tuota varsinaista lähetyskäskyä, niin he pääsivät niin kuin harjoittelemaan pareina.
niin mitä heidän käskettiin julistamaan? Ja hän lähetti heidät julistamaan Jumalan valtakuntaa ja parantamaan sairaita. Me saadaan olla myös levittämässä Jumalan valtakuntaa. Ja tähän meitä myös kutsutaan. Ja kun me odotetaan tämmöistä Messiasta, niin se voi ohjata myös meidän joulun odotuksia erilaiseen suuntaan. Odotammeko me vain niitä perinteitä ja traditioita, vai kiinnitämmekö me katseemme läheiseen, joka on avun tarpeessa? Ja sitten toinen profetia, joka kertoo hieman siitä, että miten Jeesus tekee näitä asioita. Tämä löytyy profeetta Jesajan kirjasta 42:1-7. Katso minun palvelijani, jolle minä annan voiman, minun valittuni, johon olen mieltynyt. Henkeni olen laskenut hänen ylleen. Hän tuo oikeuden kansojen keskuuteen. Ei hän huuda eikä melua. Ei kuulu hänen äänensä kaduilla. Murtunutta ruokoa hän ei muserra. Lampun hiipuvaa liekkiä hän ei sammuta. Tinkimättä hän toteuttaa oikeuden. Eikä hän murru, ei himmene hänen liekkinsä, vaan hän saattaa kaikille oikeuden voimaan. Kaikkialla oikeuden voimaan. Hänen opetustaan ikävöivät kaukaiset rannat. Tässä sanottiin, että katso minun palvelijani. Tässä ei sanottu, että katso minun valtiaani, vaan palvelija. Jeesus Kristus on ennen kaikkea palvelija. Hän tuli palvelemaan ihmisiä. Ei semmoisella jotenkin hallinnalla ja pönöttämisellä ja tärkeydellä ja pätemisellä, vaan hän tuli palvelemaan. Muistetaan, miten hän pesi opetuslasten jalat. Hän oli ennen kaikkea palvelija. Ja tämmöinen on meidän Messias. Ja hän tuo oikeuden tuominen, niin se puhuu juuri siitä, mitä äsken siinä toisessa profetiassa, minkälaisia asioita se oikeuden tuominen tulee, miten se tuodaan se oikeus. Mutta huomatkaa, miten se tapahtuu. Se ei tapahdu niin, että Jeesus tulee ja rupeaa huutamaan megafoniin, että nyt tulee ihmisoikeudet ihan kaikille täältä näin ja minä teen sen. Ja hän ei tule sinne semmoisella niin kuin aggressiivisella, väkivaltaisella meiningillä, vaan hän tulee niin, että hän ei huuda eikä melua. Hänessä on jotakin sitä nöyryyttä, mihin meidän olisi hyvä katsoa. Ja kun ajatellaan, minkä keskellä Jeesus Matteuksen evankeliumissa vetoaa tähän profetiaan, niin on, että hän on parantamassa sairaita. Hän on tekemässä ihmeitä. Hän on vapauttaa ihmisiä pahojen henkien vallasta. Ja mitä hän tekee näiden ihmisten keskellä, niin hän sanoo, älkää puhuko tästä kenellekään. Eikö aika erilainen lähestymistapa? Mehän ollaan semmoisia, että siellä tapahtui ihmeitä, kuulkaa, ja oli siellä nousi kuule rammat penkistä ja kuurot näki, ja me kerrotaan kovalla äänellä, että miten ihmeet on ihmeellisiä. Se ihmeet nousee meillä niin keskiöön, että me unohdetaan se, kenelle se ihme tapahtuu. Ei, ne ihmeet ja merkit, ne ei ole se päämäärä. Tai pyhän hengen lahjat, että nyt kuule kaikki puhuu kielillä ja tsäkädäkädäkä. Ei,
Se ei ole Jeesuksen Kristuksen tapa toimia. Hänen tapansa on hellä, huomaavainen ja herkkä. Minua puhutteli valtavasti, kun mä yhden kirjailijan ajatusta luin Twitterissä. Hän on pitkään koko elämänsä käynyt läpi tämmöistä invaliditeettia ja joutuu käyttämään sauvaa. Ja hän kertoi, että koska en ole parantunut, niin minua ei ole koskaan pyydetty todistamaan. Mutta koko elämäni Jumala on kantanut minua kaiken läpi. Ihmeet ja merkit on tärkeitä asioita ja ne on ihmisten parhaaksi, mutta ne eivät ole se, minkä eteen me nostetaan huutoa ja meteliä. Hän on hellä ja lähestyy herkästi. Murtunutta ruokoa hän ei muserra. Tuohon Jesajan aikoihin tyypillistä sotaretoriikkaa oli se, että kun me tullaan täältä, niin me murretaan teidät niin kuin tuommoinen ruoko. Te ette ole mitään, te raksahatte poikki. Tällä lailla sotapäälliköt puhu, kun he tulivat vallottamaan tai perustamaan omaa valtakuntaa, mutta Jeesus Kristus ei murra ketään. Hän ei ole semmoinen, joka tekisi pahaa ihmiselle. Hän ei ole semmoinen, joka käyttäisi toista hyväksi. Vaan Jeesus Kristus on tänään ja katsoo, että okei, liekki vielä lepattaa. Mutta nyt ei sanota, että nyt sammutetaan ja mä lähden pois. Vaan hän jää siihen vierelle katsomaan. Ja miten hienosti tämä jatkuu, eikä hän murru, ei himmene hänen liekkinsä. Huomaatteko mikä kontrasti? Hän ei tule murtamaan, mutta hän itse on semmoinen, joka ei murru. Hän tulee sen lähelle, jonka liekki vielä just lepattaa, mutta hänen oma valonsa ei koskaan himmene. Mitä tämä tarkoittaa? On se, että hän on valmis ottamaan kaikki sen koko lastin, mitä sinulla on. Ja mikään siitä lastista ei murra Jeesusta. Mitä ikinä sä kannat Kristuksen tykö, niin se ei tule Jeesusta rikkomaan. Vaikka sä olisit äkänen Jumalalle ja huutaisit, että tämä on ihan vääryyttä. Mä oon kokenut vääryyttä koko elämäni. Ei Jeesus Kristus siitä murru. Hän on se, jonka varaan me voidaan rakentaa. Hän on se, joka hellästi käsittelee, mutta silloin kun tarvitaan voimaa, niin hän kantaa. Ja nyt, miten tämä profetia loppuu? On se, että hänen opetustaan ikävöivät kaukaiset rannat. Ja tämä sanotaan Israelille, jotka ovat Jumalan valittu kansa. Jotka ovat kokeneet, me ollaan niitä Jumalan omia. Ja meillä on suhde Jumalaan. Hän on meidän isä. Mutta heille sanotaan, että tämän Messiaan, joka tulee, se palvelija, joka tulee, jonka Herran henki täyttää, niin hänen opetustaan ikävöivät kaukaiset rannat. Joku Raamatun käännös sanoo, että merten saaret. Eli puhutaan jostakin, joka on todella kaukana. Ja tässä on semmoinen vivahde siitä lähetyskäskystä. Siitä, että se sanoma kuuluu kaikille. Ja mä uskaltaisin väittää, että joskus meillekin tulee tämmöinen minä omistan Jumalan asenne. Tai mikä on meille kaikkein tärkeintä?
No se, että minulla on henkilökohtainen suhde Jeesukseen Kristukseen. No se on ihan tärkeää, mutta jos siitä tulee niin henkilökohtainen, että kukaan muu ei siitä saa, niin silloin ollaan menty mettään. Henkilökohtaisen uskon lisäksi me tarvitaan yhteinen usko Jumalaan. Ja tähän kuuluu se, että meillä on rakkaita veljiä esimerkiksi tuolla luterilaisessa seurakunnassa. Meillä on rakkaita veljiä siellä Laosissa. Meillä on rakkaita veljiä tuolla Moldovassa ympäri maailmaa. Meillä on rakkaita veljiä minulla ja Leenalla erityisesti Kambodžassa. Ja kaikki nämä saavat elää siitä samasta uskosta. Ja missä tämä huolestuttavasti näkyy Suomessa, on välillä siinä, että tämä asia sotkeutuu sillä meidän ulkopolitiikalla. Nämä Jesajan lauseet tuon profetian edelläkin puhuu siitä, miten ne vieraat kansat kuuluvat ja saavat tulla sen oikeuden pariin, mitä Jumala aikaan saa. Niin samalla tavalla meidän sydämien tulisi olla auki myös niitä kohtaa, jotka apua tarvitsevat. Ja meidän ei ole tarkoitus rakentaa aitoja, vaan siltoja. Meidän ei ole tarkoitus pistää rajoja kiinni, vaan purkaa rajoja ja laajentaa taivaan valtakuntaa. Ylitse kaikkien rajojen me lauletaan, eikö niin? Tänään sä saat odottaa tämän kaltaista Messiasta saapuvaksi. Ei ole vaan siitä, että on kiva kun joulu tulee, vaan ajatelkaa minkälainen Jumala meillä on, joka on luvattu. Jo aikojen alussa, ihan Raamatun ensi lehdillä on se lupaus siitä, joka tulee ja murskaa käärmeen pään. Ja läpi Raamatun ne lupaukset jatkuu. Toivon, että nämä sanat on saanut jotakin, jollakin tavalla syventää sinun ja Jeesuksen välistä tuntemista. Että sä voit sanoa, että tänään kun mä täältä lähden, niin mä opin jotain Jeesuksesta. Ja mä toivon, että sä saat laittaa sitä tietoa myös käytäntöön. Minkälaista Jumalan valtakuntaa sä rakennat, kun sä täältä lähdet? Ensimmäinen askel täältä lähtiessäsi, niin sä voit sanoa tuossa, kun lähdet, niin sen uhrikopan kohdalla, että kiitos taivaan Isä siitä, miten olet minua siunannut. Sä voit laulaa ja ylistää, mutta sen lisäksi sä voit esimerkiksi ottaa tämmöisen vihkosen tuolta eteisestä, jossa on tämmöinen teema kuin sytytä toivon kipinä. Ja tämä on Fidan keräys Itä-Euroopan romaniperheille, jolla tällä hetkellä sodan uhka on lisännyt sitä heikkoa asemaa. Sä voit olla vaikuttamassa, että niitä vangittuja vapautetaan. Sä voit olla vaikuttamassa siihen, että se Jumalan valtakunta laajenee kokonaisena. Ei vaan sielujen pelastuksena, vaan myös käytännön apuna. Taivaan Isä, saakoon siunata teitä jokaista.